Ja kun parsan satokausi loppuu, niin sitä jatkaa mansikka, sitten tulee saskatoon, tulee vadelmat, herukat, karviaiset ja kaikki muut herkut. Tuoretavaraa riittää täällä tilalla toukokuun puolesta välistä tonne syyskuun puoleen väliin. Ja sen jälkeen alkaa sitten jalostustoimet. Kaikki mitä on jäänyt tuoreena myymättä joutuu pakkaseen ja sieltä sitten otetaan pieninä erinä niitä marjoja sulamaan ja tehdään jatkojalosteita. Ja täällä syntyy kaikki tuotteet, mitä tuolla myymälässä sit myydään. Marjat kasvaa tuossa pihassa, ne tuodaan pakkasen kautta tähän pieninä sarjoina. Ja pieninä sarjoina sen takia, että mä haluan, että se lopputuote on niin lähellä kotitekosta kuin mahdollista. Ja itse asiassa se on ihan sama kuin olisi tehnyt kotona. Kattilat on tämän kokoisia, yhtään suurempi missä on keitä. Koska tässä on tärkeää, kun tekee käsityönä näitä tuotteita, että se laatu ja koostumus ja väri ja maku säilyy alusta loppuun asti. Ja jos keittää liian suurissa erissä, niin ei pysty hallitsemaan koko prosessia.